Hei ja tervetuloa kuuntelemaan kestävän digitaalisen kaksoissiirtymähankkeen neljättä podcast-jaksoa. Tänään sukellamme ajankohtaiseen aiheeseen, vetytalouteen. Vety on noussut yhdeksi mahdollisuudeksi, kun maailma pyrkii kohti hiilineutraaliutta ja irti fossiilisista polttoaineista. Mutta mistä tässä kaikessa vedyn ympärillä käytävässä keskustelussa on oikein kyse? Tänään käymme läpi, mitä vety oikeastaan on, millaisia tuotantotapoja sillä on – mitä vihreä vety on ja miksi sen tuotanto nähdään merkittävänä askeleena kohti kestävämpää tulevaisuutta. Katsomme myös hieman, millaisia ympäristövaikutuksia veden tuotannossa on. Minä olen Jasmine Laitila ja toimin Kestävä digitaalinen kaksoissiirtymähankkeessa projektipäällikkönä. Aiheesta minun kanssani on keskustelemassa web vetytalouden mahdollisuudet ruokaketjussa hankkeen projektipäällikkö Valtteri Manninen sekä hankkeen asiantuntija Perttu Palkia. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Kerrotko, Valtteri lyhyesti ensin tästä vetytalouden mahdollisuudet ruokaketjussa hankkeesta? Joo, eli web-hankkeen tavoitteena on saada selkeä kokonaiskäsitys vetytalouden alueellisista mahdollisuuksista ruokalayrityksille. Ja hankkeen tarjoaman tiedon selvitystä ja pilotoinnin avulla voitaisiin sitten selvittää näitä vetytalouteen liittyviä liiketoimintamahdollisuuksia. Eli käytännössä me tehdään tällaisia selvityksiä liittyen vedon vedyn tuotantoon liittyvään teknologiaan, lainsäädäntöön, ympäristövaikutuksiin ja niin edelleen. Ja, eli tiedon ja osaamisen jalkautuksen turvin voitaisiin kasvattaa yritysten kiinnostusta investoida erilaisiin vetytalouden mahdollisuuksiin ja siten kasvattaa välillisesti energia- ja lannoiteomavaraisuutta, huoltovarmuutta, ruokaturvallisuutta ja vedyn valmistuksessa syntyviä aluetaloudellisia vaikutuksia ruokaketjussa. Kiitos. Ja sitten jos lähdetään käsittelemään tätä itse vetyä, niin viime vuosina on puhuttu paljon siitä, että kuinka meidän täytyisi siirtyä pois fossiilisista polttoaineista ja kohti puhtaampia energialähteitä, kuten uusiutuva energia. Ja vety on noussut yhdeksi keskeiseksi ratkaisuksi tässä siirtymässä, mutta miksi juuri nyt, miksi vetytalous on tässä hetkessä ajankohtaista? Vastaako Perttu? vetytalouteen siirtymiseen on useita syitä. Yksi niistä on ilmastonmuutos. Sen lisäksi halutaan katkaista riippuvuus fossiilisista polttoaineista ja niitä myyvistä maista. Eli vedyn tuotannolla voidaan parantaa omavaraisuutta ja huoltovarmuutta. Ja sen lisäksi vety- ja sen voivat muodostua merkittäväksi vientituotteeksi. Toinen, toinen merkittävä ajuri on se, että uusiutuvan sähkön tuotanto lisääntyy merkittävästi lähitulevaisuudessa. Uusiutuvien energiantuotantomuotojen tuotantoprofiili ei ole tasainen, eli tarvitsemme jonkin tavan varastoida tuotettua sähköenergiaa. Vaikka vety ei ole varastona ongelmaton, on se silti yksi parhaista tavoista varastoida energiaa. Kiitos. Ja sitten ennen kuin syvennytään itse tähän vetytalouteen, on hyvä palata hetkeksi perusteisiin. Ja vety on saanut paljon huomiota, mutta kaikki ei välttämättä ihan tiedä tarkalleen, että mitä tämä vety oikein on ja miksi se on niin keskeinen osa tulevaisuuden ener energiajärjestelmiä. Joten ö, voisitteko vähän avata kuulijoille, että mitä tämä vety oikeastaan on? No, vety on maailmankaikkeuden yleisin alkuaine. Alkuaineista kevyin ja sillä on erittäin hyvä energiasisältö. Tunnetuin vetyyhdiste on vesi, ja lisäksi kaikki tai lähes kaikki orgaaniset yhdisteet ovat erilaisia hiilivetyä ja sisältävät siis vetyä ja hiiltä. Vety on myös hyvin monikäyttöinen kemian teollisuuden raaka-aine, jota käytetään esimerkiksi ammoniakin valmistukseen. Lisäksi vetyä on mahdollista käyttää polttokennoissa polttoaineena. Toki polttokennossa ei varsinaisesti ole liekkiä tai palamista, vaan tässä yhteydessä palamisella tarkoitetaan lähinnä hapetusreaktiota. Kyllä, kiitos. Ja kun puhutaan vedystä energianlähteenä, niin ö, usein kuulemme puhuttavan eri vetyluokista. Niin ö, avaisitteko hieman, että mitä eroa vetyluokissa on ja miten tätä sitten vihreää vetyä tuotetaan? Tällä hetkellä vetyä tuotetaan lähinnä maakaasusta höyryreformoimalla ja tällainen vety on niin sanottua harmaata vetyä jos tuosta höyryrofarmointiprosessista otetaan yli 90 prosenttia hiilidioksidista talteen, niin se on sinistä vetyä. Ja turkoosivety valmistetaan maakaasusta pyrolyysillä, jolloin tulee sivutuotteena siis kiinteää hiiltä, eli se ei vapaudu ilmakehään. Biomassoista vetyä voidaan tehdä myös erilaisilla termokemiallisilla ja biokemiallisilla reaktioilla, ja silloin vety on vihreätä. Myös bioveto biometaania voidaan käyttää pyrolyysissä, jolloin saadaan myös sivutuotteena kiinteää hiiltä. Vedestä vetyä voidaan valmistaa elektrolyysiprosessilla, joka on keksitty 1800-luvun alkupuolella ja muutamalla muulla tavalla. Elektrolyysi on näistä eniten käytetty. Kun vetyä valmistetaan vedestä elektrolyysin avulla, niin prosessissa käytetyn sähkön alkuperä vaikuttaa vedyn luokitteluun. Vety on käytännössä keltaista, kun on käytetty normaalia sähköverkon sähköä, ja vihreitä, kun sähkö on tuotettu uusiutuvasti, eli käytännössä siis aurinko- tai tuulivoimaa. Kyllä, eli näitä luokkia on kyllä monenlaisia ja hyvin värikoodattuja. No sitten jos mietitään mm, maakaasun käyttöä vedyn tuotannossa, niin kuten Perttu tuossa sanoit, että tämä on yksi yksi tota, mahdollinen vedyn tuotantotapa, niin mikä, mikä tässä ö, maakaasun käytössä on sitten ö, vedyn tuotannossa ympäristön kannalta niin ongelmallista? Joo, eli se vedyn valmistelun maakaasusta on ongelmista sen takia, että tämä höyryreformointiprosessi, millä sitä tyypillisesti valmistetaan, niin on siinä se maakaasussa oleva hiili, hiili vapautuu hiilidioksina ilmakehää ja sen lisäksi, että sitä käytetään maakaasua niin varsinaisesti sen vedyn raaka-aineena, niin lisäksi sitten tämä prosessi vaatii aika paljon energiaa. Ja hyvin usein tätä maakaasua käytetään vielä myös sitten sen energian tuottamiseen. Eli sen lisäksi, että sitä käytetään, poltto, sitä käytetään niin raaka-aineena, niin sitä käytetään myös polttoaineena siihen prosessiin. Ja sitten, että tätä hiilidioksidia syntyy niin paljon, niin tämä nyt varmaan sitten tässä vaiheessa alkaa olla jo aika yleistä tietoa, että hiilidioksidi on yksi merkittävimmistä kasvihuoneilmiöitä voimistavista kaasuista ja aiheuttaa sitten ilmastonmuutosta. Kyllä. Ja koska hiilidioksidi on läpinäkyvä se päästään näkyvän valon lävitse ja sitten sitoo kuitenkin tehokkaasti lämpöä Ja sitten toisaalta se hiilidioksidin haitallisuus johtuu myös siitä, että se säilyy ilmakehässä niin pitkään, että se jopa 300 000 vuoteen ennen kuin se sieltä häviää muualle. Esimerkkinä nyt, että ennen teollistumista ilmakehän hiilidioksidipitoisuus oli noin 280 miljoonasosaa tai ppm, mistä voidaan puhua. Ja tänä kesänä tuo luku oli jo yli 425 miljoonasosaa. Eli siinä on tullut noin 50 prosentin kasvu. Kyllä, puhutaan suuresta kasvusta. Ja sitten miksi nimenomaan maakaasun käyttö tässä vedyntuotannossa on ongelmallista, niin lisäksi sen takia, että sitä, se on se yleisin vedyntuotantotapa tällä hetkellä ja siis sitä volyymit on aika isoja. Niin sitten tätä fossiilinen maakaasu sitä, että se on fossiilinen polttoaine, eli se ei kuulu tähän hiilen luonnolliseen kiertoon. Ja näin ollen kasvattaa tuota ilmakehän hiilidioksidipitoisuutta. Esimerkiksi sitten kun puhutaan taas biopolttoaineesta, niin sen sisältä tämä hiili taas sitten kiertää tyypillisesti paljon nopeammin muutamissa vuosissa hiilen kierrossa. Mutta sitten taas nämä erot biogeenisen ja fossiilisen hiilen välillä on sitten jo ihan omaa keskustelua. <laughs> Kyllä tähän voitaisiin käyttää hyvin paljon aikaa, jos näistä lähettäisiin keskustelemaan. Ö, mutta miten suuri muutos vihreävet voisi olla ö, niin kuin ympäristövaikutusten näkökulmasta, jos verrataan tähän harmaaseen vetyyn, joka nyt sit tuotetaan tästä maakaasusta? Joo, no, se vihreän vedyn valmistamisessa, niin vähennetään merkittävästi hiilidioksidipäästöjä sen takia, että sitten sitä fossiilisia polttoaineita ei siihen itse tuotantoon käytetä. Toki se on mahdollista, että sitten sitä käytetään niissä Tuota, tuotantohyödykkeisiin, niin infrarakentamiseen ja vastaavaan, mutta siinä itse prosessin aikana sitä fossiilisia polttoaineita ei käytetä, joilla hiilidioksidipäästöjä ei synny. Ja esimerkiksi niin harmaan vedyn tuotannossa syntyy noin 10-19 tonnia hiilidioksidia, kun tuotetaan yksi tonni vetyä, kun sitten taas vihreällä vedyllä tämä vastaava arvo vähän lähteestä riippuen voi olla jo alle tonnin hiilidioksidia per tonni vetyä. Ja maailmassa käytetään vuosittain noin 4 miljoonaa tonnia vetyä, josta tällä hetkellä lähes kaikki tuotetaan tuolla SMR, eli Steam Methane Reforming-prosessilla, eli sillä höyryreformoiminilla maakaasusta. Eli ne vedyn tuotannon päästöt, vedyn tuotannon päästöt on nykyisellään noin 940-1786 miljoonaa tonnia hiilidioksidia, ja tämmöiset luvut nyt ei välttämättä hirveän paljon kerro, mutta jos verrataan, että koko EUn yhteenlasketut hiilidioksidiekvalenttipäästöt oli 2022 noin 900 miljoonaa tonnia, eli samaa kokoluokkaa, maailman vedyn tuotannon päästöjen kanssa ja jopa jonkun verran alle. Okei. Ja verrokkina esimerkiksi Suomen kokonaispäästöt ilman maankäyttösektoria, eli tämä se, jotka oli vuonna 2023 noin 40 miljoonaa hiilidioksidia ekvivalenttitonnia, eli noin 25-45 osa koko tämänhetkistä vetysektorin päästöistä. Kyllä, kiitos. Eli vaikka vihreän vedyn tuotanto on mm, ympäristöystävällisempää verrattuna tuohon harmaan veden tuotantoon, niin ei sekään ole ihan sit kuitenkaan täysin vaikutuksetonta. Öö, veden tuotanto vaatii merkittäviä määriä energiaa ja tämä voi sitten tuoda omia haasteita. Niin miksi vihreän veden tuotanto kuluttaa niin paljon energiaa ja mitkä on tämän vihreän veden merkittävimmät ympäristövaikutukset? No, tämä energian kulutus on yksinkertaisesti siksi, että Elektrolyysareiden hyötysuhteet on noin 50 prosentin luokkaa tällä hetkellä hieman yli. Ja jos vety muutetaan takaisin sähköksi, niin myös polttokennon hyötysuhde on noin 50 prosentin luokkaa. Eli hyötysuhde pelkästään sähkön osalta on vajaan 30 prosenttia. Eli käytännössä ainoastaan siitä alkuperäisestä sähköstä, joka on tuotettu, niin 30 prosenttia saadaan suunnilleen talteen, kun se on käytetty vedyn kautta, eli tai käytetty vetyä energiankantajana tätä tilannetta muuttaa merkittävästi se, että molemmat sekä elektrolyysi että tuo polttokenno tuottaa lämpöä. Ja jos tämä lämpö pystytään hyödyntämään sen kaukolämpönä, niin kokonaisyötysuhde nousee lähemmäs 70 prosenttia. Eli tarvitaan siis merkittävästi enemmän sähkön jotta nykyinen energiatarve voidaan tyydyttää vedyn avulla. Toki sähköhän käytetään aina ensisijaisesti sähkönä, eli ihan koko energian tarvetta ei tarvitse vedyllä kattaa, kun ensisijaisesti käytetään se sähkö aina suoraan. Kyllä. Ja vihreän veden tuotannossa suurimmat päästöt aiheutuu tuotantolaitosten ja uusiutuvan sähkön tuotannon rakentamisen aikana, koska siinä varsinaisessa veden ja tai sähkön tuotannon prosessissa ei minkäänlaisia päästöjä juurikaan synny vihreän vedyn tuotannossa ne suurimmat päästöt aiheutuu sieltä tuotantolaitosta ja uusiutuvan sähkön tuotannon rakentamisen aikaisista elinkaarivaikutuksista, koska se varsinaisen vedyn tai sähkön tuotannon aikaisia päästöjä ei käytännössä juurikaan ole. Eli siellä on yksi, yksi, suurimmista näistä päästöjen aiheuttajista on esimerkiksi aurinkopaneelien tuotanto, mistä tulee yllättävän suuria vaikutuksia. Ja lisäksi kaikki tuulimyllyjen rakentaminen, vetylaitosten infrarakentaminen, maankäytön vaikutukset, kaikki nämä aiheuttaa sitten päästöjä ja sitä kautta ne suuri osa niistä vihreän vedyn vaikutuksista tulee. Kyllä, ja. ja tämä on sellainen asia, mitä ei ehkä niin kuin, kun mietitään vihreää vetyä, niin ä, ei välttämättä osata ajatella, että niin tästähän tulee näistä rakentamisesta, tulee niitä päästöjä, Kyllä. esimerkiksi aurinkopaneeleista. Ja. ja tokihan sitten silloin, kun tuotetaan höyryreformoimalla vetyä, niin näitä tuotannon – Tuotantolaitosten rakentamisen aikaisia päästöjä tulee totta kai sieltäkin, Kyllä. sitten vihreän vedyn tapauksessa näiden osuus näistä päästöistä on vaan paljon suurempi. Ja sitten aika usein tuijotetaan ihan vaan niitä ilmastovaikutuksia, vaikka ne erittäin tärkeitä ovatkin, mutta lisäksi sitten tulee muunkinlaisia vaikutuksia, mm. kuten sitten tuo mainittu maankäytön vaikutukset, mitkä on taas sitten näillä uusiutuvalla vedyllä paljon suuremmat, koska sitten nämä uusiutuvan energian tuottamiseen vaaditut laitteet, tuulimyllyt ja aurinkopaneelit käytännössä, niin ne vaatii aika paljon pinta-alaa. Kyllä. Toisaalta voisi lisätä tuohon pinta-alaan, että ainakin aurinkopaneelituotannossa, niin meillä on vielä aika paljon kattopinta-alaa rakennuksissa hyödyntämättä niissä, että joihin voitaisiin aurinkopaneelivoimalaita rakentaa. Niin, eli voidaan hyödyntää jo niin kuin olemassa olevaa Niitä tilaa. Alaa käyttää mm. sama pinta-ala kahteen kertaan. Kyllä. Lisäksi Vedyllä itsellään on vaikutuksia ilmakehässä ja vetyä vuotaakin erilaisista liitoksista ja varastoinnin aikana ja tuotannon aikana. Ja näistä vedyn suorista ilmastovaikutuksista tiedetään vielä kohtuullisen vähän, mutta vedyn, vety ei säily ilmakehässä kuin noin 10 vuotta. Ja sen lisäksi vedyn tiedetään yhdistyvän metaanin kanssa, jonka vaikutukset kestää toiset 10 vuotta. Onko tätä asiaa vielä tutkittu? Hyvin vähän. Kyllä. Ja oikeastaan vedyn merkittävin ilmastovaikutus tulee siitä, että siitä muodostuu ilmakehässä vesihöyryä. Ja vesihöyryhän on voimakkain kasvihuonekaasu, mitä on olemassa. Mutta onneksi sen vaikutukset on hyvin paikallisia ja ne on lähellä maanpintaa. Plus vesihöyry myös sitten muuntautuu eteenpäin. Suut nopeasti, eli käytännössä satamaa. Kyllä. Tätä varmaan tullaan tutkimaan tulevaisuudessa lisää. Osaatko kommentoida tätä? No todennäköisesti en, en nyt osaa heittää tähän, että minkä verran on tutkimuksia käynnissä, mutta veikkaan, että sen verran isosti ollaan nyt vety ajamassa sisään, että kyllä sitä tutkitaan ihan varmasti monessa paikassa tällä hetkellä. Eli se syyhän siihen, että minkä takia sitä ei ole tutkittu, on varmaankin se, että kun vetytalo, tai tämmöistä uusiutuvaa vetyä on tuotettu niin vähän tähän mm. mennessä. Ja Kyllä. nyt tämä on vasta lähdössä pikkuhiljaa kasvamaan. Samaten nämä vedyn logistiikkaan liittyvät ongelmat on sellaisia, että sitä on niin vähän ollut, että ei sitä varmasti ole pystytty sen takia ihan jo puhtaasti tutkimaan. Mutta ne nyt ]pä. sitten sitä mukaan kun se yleistyy, niin varmasti sitten sitä tutkinna, tutkittavaa kohdattakin löytyy paremmin. Kyllä, eli jännityksellä odotetaan tulevaisuutta, mitä, mitä tämä tuo tullessaan. No mitkä on sitten taas vetytalouden tulevaisuuden mahdollisuuksia ja miten kansalliset ja sitten taas EU-tason tavoitteet tukevat tätä kehitystä? Miten te näette tämän tulevaisuuden potentiaali? Kyllä. Joo. Eli EU-tavoitteet tuotannolle ja käytölle on melko kunnianhimoisia. Vuoteen 2030 mennessä on tavoitteena, että vihreitä vetyä tuotetaan EU-alueella 10 miljoonaa tonnia ja tuontia muualta maailmasta olisi toiset 10 miljoonaa tonnia. Myös Suomella on kovat tavoitteet vihreän veden tuotannolle ja myös jatkojalostamiselle. Tavoite on, että Suomi olisi merkittävä vedyn valmistaja EU-sisällä. Mitä nyt ollaan tässä projektin aikana löydetty julkisesta valmistelusta hankkeita, niin Suomessa oli noin 7000 megawattin edestä elektrolyysäritehoa suunniteltu 2030 mennessä. Toki ne kaikki ei varmastikaan tule toteutumaan, mutta tällaisia löytyy kuitenkin. Jos nämä toteutuisi, niin niiden yhteenlaskettu vuosituotanto olisi noin miljoona tonnia vetyä, eli merkittävä osa tuosta EU-tavoitteesta, siis 10 prosenttia. Kyllä. Ja jatkaako Valtteri? Ja Suomessa on tosi paljon uusiutuvaa energiaa, ja tätä voidaan käyttää sitten se vihreä vedyn Ja lisäksi on paljon erilaisia pistemäisiä hiilidioksidilähteitä, kuten näitä erilaisia energiavoimalaitoksia ja, ja sellutehtaita, joista voitaisiin kerätä sitten hiilidioksidia esimerkiksi synteettisen metaanin tai muovien valmistamista varten. Ja vihreästä vedystä ja johdannaistuotteesta voi tulla tulevaisuudessa Suomelle merkittävä vientituote, vähän samaan tapaa kuin öljy tai maakaasu on nykyisin sitten öljyvaltioille. Kyllä, kiitos. Mm, jos kysytään vielä teidän mielipidettä, niin Kuinka paljon te uskotte tähän, että vetytalous tulee olemaan yksi niin, kuin niin sanotusti pelastajista? No, minun henkilökohtainen <laughs> mielipiteeni ja uskon ja toivoni on, että se tulee yleistymään voimakkaasti, sillä tulee olemaan hyvin merkittävä rooli tulevaisuudessa sitten sekä energiapuolella että sitten näissä johdannaistuotteista, mistä sivuttiin, eli e-polttoaineissa ja ammoniakin tuotannossa ja vastaavassa, mutta ei kuitenkaan vety ihan yksinään kaikkea tule pelastamaan, että muunkinlaisia toimia tarvitaan Kyllä, sitten. Niinpä. No mun näkemys pohjautuu hyvin paljon siihen, että meillä on tätä uusiutuvaa energiantuotantoa tulossa huomattavan paljon tulevaisuudessa. Ja me tosiaan tarvitaan joku varasto, mihin sitä varastoidaan. Ja tässä se vety varmasti tulee korostumaan. Se, että tuotetaanko sitten pelkästään vetyä vai jalostetaanko se me sitten ammoniakiksi tai e-metaaniksi tai e-metanoliksi. Niin kun, joita voidaan käy käytännössä kaikkia käyttää kyllä polttoaineena niin suoraan erilaisissa sovelluksissa, niin se jatkojalostus jää nähtäväksi, mutta johonkin sitä energiaa täytyy sitoa, koska tuulivoimakin tuottaa reilun 30 prosenttia ajasta, niin silloin kun ne ei tuota, niin silti tarvitaan sähköä. siihen me tätä tarvitaan sitten tätä Kiitos Valtteri ja Perttu sekä kiitos kuulia. Tämä podcast tuotettiin osana kestävä digitaalinen kaksoissiirtymähanketta, jonka tavo tavoitteena on mukauttaa alueen ruokajärjestelmään kestävää kaksoissiirtymää tukien, tuomalla esiin erilaisia digitaalisia ja teknologisia ratkaisuja, jotka tukevat kestävää ja vastuullista yritystoimintaa. Hanke on Euroopan unionin osarahoittama.